Morjesta vaan. Siinä on pieni dilemma nyt on Setorin kanssa, kun ruppeen kassaamaan vaihelaatikkoa. Minkä telineen päälle tuo ruppeet kassaamaan, kun tuo painaa nimittäin aika paljon. Varsinkin kun pitää ne vanteet ruveta kellottaa ja ne vanteetkin tulee painamaan, niin ne minun alumiinipukit, minkä nokkaan tekstan kasasin, osittain valmetin kasasin, ne ei tule kestää, että se on Setorin alla. Ja tuommoiset puupölkyt vähän mitä tuolla keulankin alla on, niin vähän huteria. Tuokin meinasi monta kertaa vuota siitä minun puupölkkien nokasta, kun purin tuo, niin nyt pitää ruveta rakentaa oma kasauspukki tuolle Setorin vaihelaatikolle. Oikeastaan 2 pukkia. Tuonne keulan päähän toinen ja taakse toinen. Ja siihen takimaiseen pukkiin pitää ottaa pikkusen leveyttä enemmän kuin tuonne keulan päähän. Ja takimaiseen pukkiin voisi tehdä kierretangosta sääjettävät tuet, jotka tulee sitten noiden kohtuu lyhkäisten akseliputkien alle. Se on niin kappea tuo laatikko, että jos siihen pannee vain 2 pukkia eteen ja taakse ja ruppeat noita takavetoakseleita laittamaan paikalleen, vanneta paikalleen, niin tuo keikka. Tekisi siihen pukkiin sitten sääjettävät tuet. Siinä olisi pieni metallityö. Ei muuta kuin palametalliin kahtelemaan, löytyisikö sieltä pätkähyllystä rautaa halvalla. Ei mitään kallista kannata nyt rakentaa, kun se on vaan tuota Setoria varten. Paltsuu. Nyt ollaan Paltsussa. Tiskillä kävin, niin tuossa olisi passeli ja RHS siihen. Pukin siihen yläputkiksi. Jos noita ottaisi 2. Sitten jotakin jalkavärkkiä pitää löytää. Pätkähyllystä jalkavärkkiä. Nyt on osteltu aika tyhjäksi tämä pätkähylly. Siinä olisi muuten sitä kierretankoa niihin säätöjalkoihin. Tuosta tulisi hyvät jalat, eikä tulla. – 36 kiloa metallia niihin pukkeihin, niin ei muuta kuin auton kyytiin ja katkomaan jalkoja. Siinä on tuo 1 akseliputki. Pitäisi katsoa vähän pittuutta, miten pitkän sitä kehtaa tehdä. 30 senttiä tuossa rungosta. Tulee vähän alla. Sitä hirveän pitkääkään kehtaisi tehdä. Ne on saman mittaisia nuo pätkät. Tämä korko, niin me ensin, että tehdään 50-senttiset jalat ja sitä pukkia, kun se on A-pukki, niin nakkelee tämmöisiä lankkuja tai vanereita alle, niin sen koron saapi sitten kyllä kasvatettua tarvittaessa. Niin ei te turhan korkeita nyt niistä, koska niitä on hankala sitten madaltaa. Tää on muuten melko hankala kasata tämä vaihelaatikko, jos ei saa pukitettua sitä. Mulla ei muuta pukkia ole. Tänne eteen tehdään vähän köykäisempi sitten, kapiampi. Siinä on pläni. Järkyttävän kierre. Tästä tulee se keulanpään vähän lyhkäisempi pukki sitten tuossa. Siitä tulee sitten pikkusen myös matalampi. Siinä keula eessä on semmoiset rauvat siellä mahan alla, niin tehdään pikkusen matalampi toisesta pukista.
Nyt se meni. Kolmekymmentäseitsemän ja kaksi. Nyt on tuo lattiapinta on näille jalakoille tuolla sama ja tuonne nyt jääpi pienet aukot, joka on toisella puolella vähän eri kokoinen kuin rälläkällä tuo iso jiirin tekeminen. Ei ollut ihan helppoa ainakaan meikäläisellä. Eihän se betonilattiakaan sitten ihan suora ole, että sehän keikkuu aina tommonen nelijalkainen pukki. Ainahan se keikkasoo sitten pikkusen. Meni lankat tonne ravon väliin, niin teki palleron tonne päähän. Ei pysy tuolla magneetti. Nunnauunin tuo kivi siihen päälle. Se miten lattia nyt voi vaan suoraan olla ja tuo putken pää miten voi vaan suoraan olla, mutta se nyt osuu tuolta kiinni ja tuolta kiinni. Ne olisi aika suorassa linjassa. Nyt se onkin. Kyllä se on siinä. Siihen. Yksi poikittainen tuki tuo. 10 senttiä ja 10 senttiä. Enpä alemmas, kun pitää norsun jalat sinne mahtua kuitenkin. Tän pitäisi olla se noin 33-34 asti. Sehän osuu se kulma ihan kova. Ei muuta kuin tuosta putken R:stä suurin piirtein tukisi. Tuommoista jälkeen on nyt tullut ja tuohon pienempään pukkiin laitoin tuonne laput. Kun on reijät on sillä isommat, kun tuon pienen pukin jalat on hitsattuna sitten tiettyyn korkoon, että saa sitä maavaraa pikkusen justeerattua suhteessa tuohon isompaan. Tuohan on niin kuin jonkun kiinalaisen hitsisauman, eiköhän ne näissäkin pukkeissa vältä.
pikkusen roiski tuolla, kun tuolla jotakin leikkuunestettä oli vähän semmoista niinku rasvaa siellä. Nyt pitää vielä vetää umpeen tuosta. Tuommoiset tuet mä nyt laitan vaan noihin putken nurkkiin. He levahtuu. Nuo kierrepäät tuossa viimeisenä, mitä nyt hitsasin, ne on vaan tää setoria varten, että saapi ne taka-akseliputket kierretangolla tuosta tuettu. Tuommoista laput vaan hitsasin tuohon kylkeen kiinni. Nuo on varuuta tasapinnassa. Nuo vähän niinku tekemällä tehyn näköiset nytten tuossa, että idea on vaan siinä, että ne voi leikata sitten poikkeen, kun niitä ei tarvitse. Ne on vasta setoria varten. Kävi mulla mielessä, että olisiko upottanut tämän putken läpi, mutta nuo on niin setorispesifisellä leveydellä nuo hologit, niin ne ei varmaan muu rattorista välttämättä edes käy. Olkoon nyt siinä. Välttää ne tuolla lapulla kiinni ja sitten he leikkaa ne pois. Muutenhan tuli ihan siisti. Yllättävän hyvin onnistui hitsaus nyt, että se on harvinaista. Kohtuu suoraan tuli nuo jalattiin vielä. Kyllä kai siihen sapi vaihdelaatikon mutta nyt maalaa. Laitetaan tekstan vanne oranssia, kun tää on näin paljon jäljellä tätä maalia. Samaa tuhlata tämän. Vähän liian paksu on tämä tikku, niin se vaikeuttaa tää paksuuden tarkistamista. 5-6 tippaa, se voisi olla siinä. Oli kyllä paljon tää maali. Silloin kun tää tuli purettua, niin olisi saanut olla jo nämä pukit. Tuossa on nuo käpälät. Nuo käpälät on pari senttiä alempana mitä tuo pohjapinta, niin siksi tuo on 2 senttiä matalampi tuo toinen pukki. Tosissi. Sorvilla kavennus tuohon kierretankkoon. Ja nämä on siitä, mikä tuli tekstaan tehtyä, ne ajoneuvopukit. Siitä on nuo lätkät. Ja nyt kun siihen tulee sitten tavaraa, vetää vetaarit, laakerit, navaat, ehkä vannekin, niin tämähän
ruppes kaatumaan sitä aika äkkiä. Se tuluu siihenkin. Ei varmasti enää keiku, kun ruppee kassaa. Se on tuon niinku idea tuolle kierrettämään. Siinäpä meillä on nytten pukit. Noin 25 € kappale, eli ei sen kalliimmat. Ja nyt tuossa on hyvä ruveta kellottamaan ne vanteet, kun on nuo kierretään kotuettu. On pikkusen paljon tukevampi kuin joku puupölökky. Pakkohan ne jotkut telineet olla. Vaihelaatikon osat on mulla tilluussa sinne. Menee ehkä viikko vielä noin 400 €, eli ei sen enempää. Ei mene onneksi tonnia tuonne laatikkoon, ainakaan vielä. Ruvetaan kassaamaan laatikkoon. Ja sitten voisi seuraavassa filmissä katsoa polttoainetankkia. Se saaka vielä jatkuu. Se loiskelevy pitää sitä kiinnittää. Tuossa tankissahan mulla oli jo hyvä maali, mutta se loiskelevy on pakko laittaa kiinni. Mulla tapahtui accidentti ton tankin kanssa, niin siksi se on uudestaan tuossa pohjamaalissa. Se putosi multa käsistä tuo tankki, se peli. Semmonen ongelma siellä. Kanavat illuuseen, katsotaan miten tuo loiskelevy saadaan tuonne tankin sisälle kiinni. Ja sitten kun ne osat tulee vaihelaatikkoon, niin ruvetaan kassaamaan laatikkoon. Semmonen maksalaatikko kyllä tuo on, että ei mitään. Se on moro.